Päivän alkaessa huomasin pohtivani yksinkertaista, mutta syvällistä ajatusta. Mikä todella tekee kodin? Koti on enemmän kuin vain paikka. Ihmiset muodostavat sen. Katso Eurooppaa. Se on kuin kudos erilaisista elämistä ja kokemuksista. Olemme niin erilaisia, ja kuitenkin meissä on niin paljon samaa. Koti on juuriemme arvostamista ja valmistautumista tulevaan. Kotimme ansiosta voimme luottavaisesti kohdata tulevaisuuden yhdessä. Kuroa eroja umpeen sen sijaan, että suurennamme niitä. Koti, joka tarkoittaa meitä kaikkia, ihmisiä, jotka tuemme toisiamme, toiveitamme, haaveitamme ja sitä, että jokainen saa reilun mahdollisuuden. Koti on paikka, jossa jokainen päivä avautuu arjen pienistä asioista suuriin unelmiin, muokaten elämämme tarinaa. Se pitää kaikki turvassa, samalla kun tekee meistä vapaita. Koti on paikka, jossa jaetaan ongelmat ja annetaan tukea. Ytimessään koti on paikka, jossa jokainen ääni lasketaan ja jossa ketään ei jätetä jälkeen. Roomaa ei rakennettu päivässä. Se vaatii jatkuvaa työtä, mutta lopussa tulos on erinomainen. Eurooppa menestyy yhteisten ponnistelujen, haasteiden ja niiden ihmisten avulla, jotka tekevät yhdessä töitä pienten tai suurten asioiden parissa. Sillä lopulta Eurooppa on kotimme. Ihmeiden, unelmien ja sopusoinnun paikka.